Tervetuloa Valioliiga-ennustusvideo part 1 pariin. Tässä ekassa videossa käydään sijat 11-20 läpi ja huomenna sitten saadaan 1-10. Ja mennään suoraan asiaan. Tämä on ollut äärimmäisen vaikea keksiä, koska viimevuotiset tippujat on tehnyt tästä sarjasta todella vaikean ennustettavan. Leste, järkyttävän suuri tippuja viime kaudella. Kuitenkin ei sitä kauaa, kun voittivat Valioliigan ja ovat voittaneet siinä välissä FA Cupia ja käyneet Mestarien liigassakin pelaamassa ihan miehekkäästi. Ja sitten Leeds tippu, joka nyt Englannin tasolla on jättiläisseura. Ja sitten Southampton, joka nyt viime vuosina, vähän pidempäänkin kuin viime vuosina, on ollut sellainen vakkari Valioliigajoukkue, niin jotenkin tuntuu, että tänä vuonna ehkä joukkueiden tasoerot tulee näkymään kärjen ja pohjapään osalta aika isosti. Ja sanotaan, että kaikki joukkueet, mitä tänään käydään läpi, eli 11-20, niin on vaarassa tippua. Kaikilla on tosi iso chanssi tippuu, mutta ehkä 5 viimeisintä, sieltä 16-20, niin siinä käydään todellinen taistelu tippuista tulevalla kaudella. Aloitetaan tuolta 11 ja mennään sieltä alaspäin. Mulla 11 on West Ham. Viime kausi West Hamilla äärimmäisen suuri pettymys. Toki varmasti West Ham-fanit ja seurassa varmaan pohditaan, että tuli pitkästä aikaa pokaali, tai siis kymmeniin vuosiin. Ensimmäinen pokaali ja vielä Eurooppa-pokaali, eli konferenssiliigan voitto, joten varmasti onnistunut kausi West Hamin mielipiteet. Mutta valioliigakausi oli West Hamin osalta pettymys. Nyt on lähtenyt ykkösmies Declan Rice pois, hyökkäjä on lähes pois, eli hyökkäjätontti pitää vielä West Hamin korvata, mutta silti mä jaksan uskoa, koska toi häntäpää on kovin heikko, että jos niitä vastaan West Ham pystyy noita voittoja ottamaan, niin West Ham on turvassa ensi kauden pudotustaistelusta ja pääsee sitten keskittymään niin Eurooppa-liigapeleihin kuin valioliigapeleihin, mut kokoonpano tarvitsee vielä paljon syvyyttä. Siellä 12 Everton. Tämä valinta saattaa yllättää aika monet, mutta uskon, että Sean Dyche on saanut Evertonista sen verran ryhtiä, että joukkue tänä vuonna ei taistele sinne vikalle kierrokselle asti sarjapaikasta, mitä se pari viimeisintä kautta on ollut. Evertonilla oli ihan kelpo reenikausi tai pre-season, ainakin tulosten osalta, en matseja kattonut, pelasivat 5 harkkapeliä, päästivät niissä 5 harkkapelissä 1 maalin. Toki ne on harkkapelejä, ne kaikki ei kerro, mutta kyllä ne kertoo sen, että varmasti niin kuin pakka on aika hyvin kasassa. Toki eivät tehneet maaleja, taisi tehdä 5 harkkapeliä 6 maalia, mutta kuitenkin maali per peli pelitahdilla, niin jos maali pysyy puhtaana varsinkin näitä häntäpäin joukkueita vastaan ja tekee sen 1 maalin, niin se riittää turvaamaan paikkansa. Ja mä jotenkin uskon Sean Dyceen kuitenkin tuossa Evertonin peräsimmässä nyt, kun se on saanut vähän kauemmin tehtyä töitä, niin saa kyllä joukkueesta sen verran irti, että Everton säilyy. Mutta kyllä se kokoonpanokin on varsin kevyt, jos joku Alex Iwobi on edelleen niin kuin ykköspelaaja Evertonissa, niin kyllä siellä tarvitaan muutoksia ja kesällä nyt ei ihan hirveästi tullut, mutta katsotaan sitten tammikuussa, mikä on tilanne, vahvistuuko joukkue millään tavoin. Ja junnuja toki Evertonista koko ajan nousee. 13 meillä on Fulham, viime kauden sarja nousi ja pelasi viime kauden huikean kauden ja uskon, että sama taso tietyllä tapaa säilyy. Siellä muutamia suuria lähtiöitä on. Mitrovic vielä ehkä mahdollisesti lähtee vielä, mutta muun muassa manageri Silva kieltäytyi Saudi-siirroista ja halusi pysyä Fulhamissa. Ja aina on pelko, että se jossain vaiheessa sinne lähtee vielä vaikka kesken kauden, niin silloin homma voi mennä ihan kokonaan uusiksi. Mutta mä uskon, että Fulhamilla on maalintekovoimaa, muun muassa Jimenez hommattu Wolvesista, että Fulham tekee varsinkin näitä häntäpäin joukkueita vastaan niin 1 maalin enää kuin vastustaja ja sillä Fulham säilyy. Plus Fulhamin nyt aukeaa kunnolla uusi katsomoosa ja tulee olemaan ihan uudenlainen kotiyleisö
Fulhamin takana odottamassa. Itse asiassa taitaa olla Valioliigan kalleimmat kausikorttipaikat siellä Fulhamin uudella katsomo-osassa. Niin saa nähdä, mutta kyllä mä uskon, että Fulham säilyy kuitenkin ihan mallikkaasti. Mutta sitten lähtee tämä mielenkiintoinen osa, eli viimeiset 7, ja näistä käytännössä kaikki voi lähteä lauluun mun kirjoissa. 14 mä oon laittanut Burnleyn, jossa jostain syystä on vanha Burnleyn logo. Vähän ehkä optimistisesti laitoin. Mä oon toisaalta sitä mieltä, että jos Burnley lähtee pelaamaan sitä samanlaista pallohallintapeliä, mitä ne pelasivat viime kauden mestaruussarjassa, niin Valioliigassa tulee kylmää kyytiä. Mutta sitten taas Burnley oli niin hyvä viime kauden championshipissa, että he näyttivät, että heidän paikkansa on Valioliigassa, ja siihen mä osittain uskon kyllä. Sekä toi Burnleyn kokoonpano on todella laaja ja leveä, joten se takaa Burnleylle sarjassa pysymisen. 15 meillä on Crystal Palace, joka menetti tossa jo Zahan. Nyt maalivahti Gaitan kiukuttelee ja haluu lähteä seurasta just ennen kauden alkuun. Olisee huhutaan milloin Chelsea ja milloin Manchester Cityin. Vaikka Roy Hodgson toi tohon joukkueeseen paljon viime kaudella, niin mä uskon, että heillä tulee olemaan suuri taistelu pitää itsensä Valioliigassa. No, mun ennustuksessa he pitävät itsensä Valioliigassa, mutta tulevat taistelemaan kyllä tiputuksesta, koska niin isoja nimiä on nyt poistunut tai mahdollisesti poistumassa. Että Crystal Palacella tulee vaikea kausi olemaan. Mutta toki itse tykkään Crystal Palacesta hyvin paljon, niin toivoisin, että he säilyisivät. Ja kuten mun veikkauksissa, niin he ovat säilymässä. Sija 16. Vanha perinteikäs englantilaisseura Nottingham Forest, joka teki viime kaudella mitä 31 hankintaa tohon jengiin. Tänä vuonna hankintaprosessi on ollut vähän pienempää, mutta nyt siinä on ehkä ollut järkeäkin. Heittivät muun muassa palkkakunkku Jesse Lingardin helvettiin ja hommasivat Anthony Elangan manusta Chris Woodin Newcastleista ja yksi kaveri tuli ilmaiseksi, nyt ei osu nimi muistiin, mutta Nottingham Forest ehkä voisi olla korkeammallakin. Mä voisin ehkä Burnleyn ja Nottingham Forestin paikan jopa vaihtaa päittäin, mutta mennään nyt näillä. Siellä kuitenkin semmoisia kysymysmerkkejä on edelleen, että kukaan esimerkiksi Nottingham Forestin maalilla ensi kaudella. Että kyllä sinne joku vielä hankitaan, mutta se on iso kysymysmerkki näin muutamaa päivää ennen kauden alkuun. 17. Viimeinen säilyjä. Kävin aikamoista taistelua tästä paikasta, mutta Wolves sinne meni. Mun yhdessä veikkauksessa, mä näitä muutamia tein ja sitten niistä oikeastaan päättelin, että minkä mä sitten julkaisen, niin Wolves oli jopa tuolla Evertonin korkeudella. Mä ajattelin, että Wolves voisi vetää yllätyskauden, mutta sitten mä kuitenkin päädyin, että on toi niin kehnoa toi tekeminen viime kaudella ja ei oikein semmoista valoa tunnelin päässä tällä hetkellä näy. Muun muassa Ruben Neves lähti Saudeihin ja vastaavaa, mikä oli iso kasa kuitenkin tuota Wolvesin joukkuetta, niin tällä kertaa Wolves jäänee sijalle 17 ja taistelee todellakin paikasta Valioliigassa. Ja ei todellakaan varma, että Wolves tässä liigassa säilyy. Sija 18. Bournemouth, joka pelasi mun mielestä yli kauden viime kaudella ja pelaskin. Kaikki oli laskenut, että Bournemouth jää sarjan viimeiseksi ja pelastui selvästi. Nyt lähti manageri, joka sen ehkä mahdollisti. Toki pelaajat sen mahdollistaa myös, mutta manageri tietyllä tapaa. Niin mä uskon, pelkään, että Bournemouth, josta myös tykkään paljon, pitäisin mielelläni heidät Valioliigassa, niin tulee nyt palaamaan omalle tasolleen ja tippuu tuonne. Bournemouthin kyllä aika leveä rosteri on verrattuna näihin ehkä muihin alapään joukkueisiin, mutta silti. Kaikkien tähtien pitää osua kohdalleen, että Bournemouth Valioliigassa mun kirjoissa pysyy, ja sen takia Bournemouth on tällä kaudella 18. Sarja nousi ja Sheffield United löytyy meiltä sieltä 19. Ei löydy materiaalia pysymään Valioliigassa, joten Sheffield United lähtee
lähtee hakemaan uutta vauhtia ja vähän laskuvarjorahoja mestaruussarjasta ensi kaudella. Ja kuten osa sitten varmaan aavistaa, niin Luton meillä viimeisenä. Tämä on rahastuskeikka Lutonille, pistää stadioni uusiksi ja sitten Divarin kautta vuoden päästä taas yrittää uutta nousua, mutta tämä on liian kova sarja Luton, ja Luton pari vuotta sitten nousi mestaruussarjaan, sekin oli yllätys, että sinne nousi, ja nyt sitten Valioliiga nousi, että siellä on tapahtunut kaikki vähän turhan nopeasti ehkä seuran kehityksen kannalta. Toki näitäkin tarinoita on kiva nähdä, ja toivottavasti Luton pystyisi pari isoa voittoa ottaa tulevalla kaudella, toivottavasti ei Manusta, mutta edes jostain, niin Luton sarjan viimeisenä. Täältä näyttää mun 11-20. West Ham, Everton, Fulham, Burnley, Crystal Palace, Nottingham Forest, Wolves, Bournemouth, Sheffield United ja Luton. Ja mulla on vähän pieni pelko, että tämän kymmenikön ja se huomisen kymmenikön, eli 10 sijasta 10 ylöspäin, niin pisteerot tulee olemaan aika isoja. Ja se tekee tietysti sarjasta tosi mielenkiintoisen sinällään, että pohjalta käydään kovaa taistelua kauden loppuun asti ja sitten kärjessä käydään kovaa taistelua kauden loppuun asti, mutta eihän se niin kuin pitkässä juoksussa kiva juttu ole. Mutta tämmöinen pelko mulla on tulevasta kaudesta. Hei, tässä oli eka osa. Tuossa alla on linkki kyselylomakkeeseen, missä sä voit käydä täyttämässä sun ennustuksen tulevalle kaudelle. Sama linkki tulee myös huomiseen videoon, joten jos sä käyt tänään tekemässä äänestyksen, niin ei tarvi enää huomenna käydä tekemässä äänestystä. Käykää tekemässä se äänestys, jotta mä saan tehtyä Instagram-postauksen, johon mä teen postauksen, missä on tää mun veikkaus, sekä sitten katsojien veikkaus. Eli mä haen sieltä keskiarvot, mitä katsojat on veikanneet millekin sijalle. Joten käy ihmeessä itse tekemässä se tuossa alla olevassa linkissä. Ja hei, huomenna jatketaan ja otetaan sieltä 10-1.